No niin, mitä me seuraavaksi etitään? Me etitään mainostoimistoa Pinnin kadulta. Ja me itse asiassa ollaan tekemässä Huikialle omaa pientä mainoskampanjaa, mitä ollaan jo tehty muutaman kerran ja sanotaan tulokset tultu ihan ok ja katsotaan miten nyt tällä kertaa käy. Eli meillä olisi ajatuksena viedä ihmisille tämmönen paketti. Ja täällä paketissa on itse asiassa mun mummon leipomaa tuoretta pullaa. Ja sitten kun ne avaa tämän paketin, niin siellä paketissa on semmonen lappu. Mä en ikävä kyllä voi kertoa, mitä siinä lapussa lukee vielä, kun tämä kampanja on kesken. Mut sanotaanko, että siihen liittyy nettiosoitetta ja salasanaa, että minkä kautta pääsee mihinkäkin ja mitä yllätystä siellä sitten on. Tosiaan mä en voi enempää kertoa, mutta idea on aika hyvä. Sen verran tien. Okei. Okay. Sitten lähdetään viemään viimeistä pakettia. Mikä se osoite oli? 59. 59. Mut. Ei siinä muuta. Katsotaan miten tämä lähtee käyntiin ja laitetaan jossain vaiheessa päivitystä ja miten se systeemi on sujunut, kun saadaan vähän lisää palautetta. Ja mahdollisesti pulla osuu myös sullekin jossain vaiheessa.